Me elämme merkillistä aikaa. Tänään sanotaan syvällä rintaäänellä, että kehitysoppi on totuus, jota ei ole lupa asettaa kyseenalaiseksi. Samanaikaisesti sanotaan, että Jumalan olemassaoloa ei voi todistaa. Hyvin erikoinen tilanne. Sanotaan, että tiede on sitä mieltä ja tiede on tätä mieltä. Mitä se tarkoittaa? Tiede ei ole oikeastaan yhtään mitään mieltä, vai oletko kysynyt tieteeltä jotakin ja se olisi vastannut jotakin, että tiede, mitä mieltä sä tästä olet? Ei kuulu vastausta. Tiedehän on menetelmä, ei se ole oikeastaan mitään mieltä mistään asiasta. Jos sanotaan, että tiede on todistanut, että evoluutio tai kehitysoppi on totta, niin ei se merkitse yhtään mitään. Mutta siitä on tullut sellainen hokema, että tiede on todistanut, evoluutio on totta. Sä olet tyhmä, jos et sä usko sitä. Eli tieteeseen uskova on tyhmä, tieteeseen uskova on viisas, mutta kaikki uskovat on tyhmiä. Tämmöinen on ajettu läpi. Mä olen taustaltani teräkselu ja ateisti ja mä kuuluin niihin viisaisiin ja mä sanoin, että uskovat on tyhmiä, koska ne uskoo jotain vanhoja muinaisia kirjoituksia, tämän beduiinien nuotio tulilla raapustamia tekstejä, että ihan pöhköhän se on semmoiseen uskoon. Ja mä olin teräkselu ja ateisti ja sitten mulle kävi vähän kehvelisti, että kaikista vaarallisin tapahtuma, mitä kovalle ateistille voi sattua, on törmätä kauniiseen nuoreen naiseen, joka hymyilee ja rakkautta ensisilmäyksellä. Kyllä sitä on olemassa, sano nimimerkki kokemusta on. Mutta sitten kävi ilmi, että tämä mun vaimoni on rovastin tytär. Ohoja. Hankala tilanne. Mä sanoin kyllä rehellisesti, että mä olen ateisti, että ei musta koskaan tule uskova missään olosuhteissa. Mä en ikinä voi tulla uskovaksi, että mä kuolen mieluummin. Mun täytyisi vähintään kuolla, että musta tulisi uskova. No vaimo vaan hymyili, koska se ei ollut rovastin tyttärenä koskaan nähnyt ateistia. Mutta sitten teki jotain vaarallista, tosi vaarallista. Mä voin sanoa, että se toimii, se on esirukous. Nimittäin kun mä en kuunnellut hänen juttujaan, niin mä menin Ranskaan opiskelemaan lääkäriksi, jossa olen asunut 7 vuotta. Niin mä sain sitten myöhemmin kuulla, että hän oli joka ilta polvillaan rukoillut mun puolesta, että kun joku tulisi Pekalle puhua nämä asiat, kun ei hän minua kuuntele. Ja sitten rupesi todella tapahtumaan, että menin siellä junassa, istuin rauhallisena, tyytyväisenä ateistina ja aloittamassa lääketieteen opintoja, niin vastakkaisella penkillä istui sellainen tumman nuori mies ja ruvettiin juttelemaan. Ja oli juutalainen Charles Beloff, biokemisti, ja hän oli myös opiskelemassa lääkäriksi ja meistä tuli hyvät kaverit. Ja Charles opetti mulle biokemiaa, joka on tosi hankala, epätoivoisen hankala aine. Mä en olisi varmaan ikinä valmistunut lääkäriksi ilman Charlesin apua. Meistä tuli hyvät kaverit, me telttailtiin siellä Etelä-Ranskan vuoristossa ja luettiin biokemiaa ja mä koitin vääntää ja kääntää Charlesista ateistia. Charles kertoi mulle Jeesuksesta. Se oli kova juttu. En mä oikein uskonut sitä, mutta sitten rupesi tapahtumaan. Charles nimittäin oli messiaaninen juutalainen, että mä tulin uskoon messiaanisen juutalaisen julistuksen kautta. Sinänsä aika mielenkiintoinen asia. Juutalaiset on viiksuja, ei niiden kanssa kannata lähteä vääntämään kättä, koska kuinka paljon maailman väestöstä on juutalaisia? 0,2%. Paljonko ne on saanut noista Nobel-palkinnoista? 20%. Tämä on se viksuu porukkaa. Mutta Charles oli biokemisti ja me laboratoriossa keitettiin kaikenlaisia alkuliemiä ja mun uskontoni, että alkuliemestä, jota lämmitetään, niin syntyy sitten norsuja ja kärpäsiä ihmisiä, niin romuttu, kun me todettiin, että tätä alkuliemeä, vaikka kuinka kauan sitä hämmentää, niin se korkeintaan palaa pohjaa, mutta ei sitä näköjään norsuja tule, eikä soluja. Eli siitä se lähti romuttuun. Sitten kävi vielä niin, että meillä oli anatomian opettaja professori Pierre Rabichon, joka tekee keinokäsiä ja keinojalkoja vammaisille, niin uskova mies, mutta ei hän julistanut mitään saarnaa sieltä, kun hän opetti meille anatomiaa. Yksi lause riitti.
opiskeltiin kättä. Tässä on muuten maailman monimutkaisin laite, 58 liikeakselia. Hän kertoi, mitä tapahtuu, kun otat vasaran ja naulan ja naulaat kattopaneelia, niin mitä kaikkea siinä tapahtuu. Siinä on niin kuin 116 liikeakselia käytössä, jalat, silmien etäisyyden mittaus, automaattinen vasaran varren puristus. Aina kun sä lyöt sitä naulaa, niin sä puristat kovempaa tietämättä. Sä aina hölläät sitä vasaraa säästääkseen energiaa tuolla takana. Sen takia rakennuksilla on kypärät, koska se joskus hölläät liikaa, se lentää kaverin päähän. Mutta mitä siinä tapahtuu tätä teknologiaa, niin hän sanoi, että ei tämmöistä robottia voi tehdä, joka ottaisi vasaraa ja nauloja ja lähtisi naulaan kattopaneeleita, niin se ei vaan niin kuin onnistu. Niin se oli ainoa, mitä hän saarnasi, ja se teki syvän vaikutuksen, koska toden totta seuraavaksi miettii, että jos semmoista robottia ei insinööritkään pysty tekemään, niin kuka sen on tehnyt? Eli siinä oli hyvä saarna, ei muuta tarvinnut. Mutta valitettavasti niin me eletään semmoisessa luopuneessa Suomessa. Täällä on nyt nuoria paikalla, se on hieno homma ja varmaan ihan vapaaehtoisestikin tullut, niin ihan vieläkin kivempi. Mutta arvatkaas suomalaisista nuorista miehistä, niin kuinka moni uskoo vielä raamatullisesti? Suomalaisista nuorista miehistä 90% ei enää usko ja 10% uskoo raamatullisesti. Alle 30 suomalaisista nuorista enää 15% uskoo niin kuin Raamatun mukaan. Tämä on sama asia kaikkialla maailmassa. Mulla on paljon ystäviä ympäri maailmaa, ne kertoo ihan samaa, että heti kun ne meni lukioon tai yliopistoon tai katsoi liikaa luonto-ohjelmia, niin joilla kerrottiin, että Jumalaa ei ole, vaan kaikki syntyy itsestään alkuliemestä, niin ne hylkäs uskon. Siis tämä on se yleisin syy, miksi usko hylätään. Kaikkialta maailmasta mä oon saanut saman viestin. Mulla on ystäviä Australiassa, Ranskassa, Belgiassa, Iso-Britanniassa, USAssa ja niin poispäin. Kaikkialta sama viesti. Siksi usko hylätään, koska ajatellaan, että Jumalaa ei ole, kun tämähän on se akateeminen luomiskertomus, että kuulostaako tämä niin kuin vakuuttavalta, että 13,8 miljardia vuotta sitten olemattomuudesta pääsi pikkasen kaasua jostakin tuntemattomasta syystä ja siitä kehittyi sitten planeetat ja galaksit ja ihmiset. Se on se akateeminen luomiskertomus. Raamatun luomiskertomus on, että alussa Jumala loi taivaan ja maan. Kumpi on uskottavampi? Siinä jokainen joutuu sitten valitsemaan, että uskoako siihen, että vetykaasu niin muuttuu tähdiksi ja planeetoiksi ja ihmisiksi, kun maltetaan vain odottaa 13,8 miljardia vuotta. Siihen voidaan vielä palata. Mutta ottakaa huomioon, että joka päivä teitä aivopestään luonto-ohjelmissa, luontokirjoissa, luontolehdissä koko aika aivopestään, että kehitysoppi on totta, kehitysoppi on totta, kehitysoppi on totta ja Jumalaa ei ole. Ja se kyllä niin kuin menee läpi tällainen asia, että sitä sietää varoa. Ja se on sääli, kun tänä päivänä, niin kun Jumala on tässä pari viime vuoden aikana, mä sanoisin, niin avannut semmoisia ovia tuolla tieteen puolella, jotka niin kuin huutaa Jumalan olemassaoloa, niin se on sääli, koska tätä ei kerrota. Mutta katsotaan vähän, että mitä luonto kertoo meille luojasta, eli mitä se Raamattu tähän oikein sanoo, että onko Raamattu sitä mieltä, että Jumalan olemassaolo ei voi todistaa, niin kuin kaikki huutaa nykyään, jopa pastoritkin huutaa, että Jumalan olemassaolo ei voi todistaa. Roomalaiskirje 1.19 sanoo, että se mikä Jumalasta voidaan tietää, siellä Raamatussa siis sanotaan, että Jumalasta voidaan tietää jotakin. Se mikä Jumalasta voidaan tietää on mitä? Se on ilmeistä, kun Jumalan tekoja tarkataan. Eli voidaan tietää. Ja katsotaan pikkasen tuota luontoa. Mulla on ystävä nimeltä Stuart Burgess. Hän on professori Bristolin yliopistossa ja hän on semmoisen osaston päällikkö, joka tutkii suoraan luonnosta sovellutuksia tekniikkaan. Hän on diplomi-insinööri, niin hän vetäsee sieltä suoraan matkimalla luontoon niin suoraan teollisen tuotteen. Hän on kovin mukava mies.
Stuart sanoi, että tuossa pari vuotta sitten hänet leimattiin Ison Britannian vaarallisin mies, koska hän on avannut ihmisten silmiin näkemään, että Jumala on olemassa. Iso-Britanniassa käydään hirvittävä taistelu. Sehän on entinen kristitty maa, josta muun muassa meidän Raamattu tuli ja sieltä lähetystyöntekijät tuli meille. Niin se on nykyään hirveä pakanuuden temmeliskenttä ja niin kova on se viha kristinuskoa vastaan Iso-Britanniassa, että tuossa pari vuotta sitten niin erääseen kristilliseen kouluun tuli 2 tämmöistä asiantuntijaa, jotka kertoi pikkasen tästä luomisesta ja jako pari traktaattia, niin joku lapsen vanhempi sitten valitti Ison-Britannian hallitukselle, että tämmöistä tällä tehdään. Siitä tuli hallituskysymys melkein. Ja siitä seurasi se, että ne opettajat sai potkut, siis heitettiin pellolle 2 opettajaa, jotka oli rohjennut pyytää jonkun puhumaan tästä luomisesta. Siitä tuli hallituskysymys ja siitä tuli niin kova vääntö, että hallitus määräsi, että nyt Iso-Britanniassa pitää kaikille 5-11-vuotiaille lapsille opettaa niin kuin väkisin tätä kehitysoppia, siis 5-vuotiaasta eteenpäin. Stuart Burgess totesi, että me hävittiin nyt tämä vääntö, että ei saatukaan kertoa luomisesta. Ja hän oli vähän masentunut ja sitten hän kirjoitti, kaverit sanoi, että kuule älä masennu, että sä teet hyvää työtä, sä et ole mikään huono tiedemies. Stuart Burgess nimittäin suunnitteli kaikista suurimman satelliitin aurinkopaneelin, mitä on koskaan tehty. Semmoinen EUn Envisat lähetettiin tonne joitakin vuosia sitten ja se maksoi $2 miljardia ja Stuart suunnitteli siihen sellaisen aurinkopaneelin, joka aukenee niin kuin haitari, se on 14 metriä pitkä, niin hän teki sen, ei ole mikään huono kaveri. Ja Stuart vaan kertoi, että ne oli sitten vähän ennen kuin se satelliitti ammuttiin, niin ne oli sanonut Stuartille, että kuule, että kai se sun paneelis nyt sitten aukeaa kans, koska jos ei se aukee 59 minuutin kuluttua siitä, kun satelliitti on radalla, niin me menetämme $2 miljardia. Stuart sanoi, että sen jälkeen hän ei saanut unta, mutta kaikki meni hyvin. Eli semmoiset väitteet, että ei yksikään vakavasti otettava tiedemies usko tähän luomiseen, niin ei ne pidä paikkansa. Stuart uskoo ihan samalla kuin minä. No Stuart oli masentunut, kun ne hävisi tämän kamppailun ja kaverit sanoi, että lähetäs toi suunnittelua koskeva kirjas tonne prinssi Charlesille, tulevalle Englannin kuninkaalle. Niin Stuart sanoi, että se kannata, ei se sitä kumminkaan lue. Sitten ajattelin, lähetäänpä kumminkin. Sitten lähetti sen kirjan. Kului 2 viikkoa. Prinssi Charles pisti kirjeen takaisin, sanoi, että kiitos tästä professori Burgess. Kirja oli erittäin hyvä. Minä aion siteerata sitä puheessani 90 miljoonalle ihmiselle television kautta. Stuart odotti jännityksellä, mitä kohtaa tämä siteeraa prinssi Charles, niin prinssi Charles siteerasi puheessaan 90 miljoonalle, että on se merkillistä, että kouluissa ei saa ottaa tätä Jumalan luomisnäkökulmaa esiin. Se oli aika rohkeasti sanottu ja silloin Stuart sanoi, että nyt mä tiedän, että Jumala on olemassa, koska Jumala järjesti tämän asian. Mutta on siis perusteltua ja raamatullista katsoa luomakuntaa, koska Raamattu sanoo, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen luomistyötään katsotaan. Roomalaiskirja. Katsotaan vähän mitä hauskaa Jumala on sinne laittanut meille, jotta me vilkastaan sitä, niin silloin me tajutaan, että hän on kaiken takana. Raamattu sanoo, että mene laiska muurahaisen tykö ja katsele vähän muurahaisten hommia, niin ajattelin, että siinä on varmaan joku hyvä idea, niin tuossa on termiittikeko Zimbabwessa. Siinä jos lähdetään tuolta alimmasta kerroksesta, niin siellä on tuossa ihan kuvan alalaidassa, siellä on tuommoinen termiittien kellari. Siellä on kellari. Ne on kaivannut sen kellarin 2 metrin syvyyteen. Minkä takia? No ne tarvii maasta kosteutta, koska jos kosteus haihtuu, niin siitä voidaan niin kuin jäähdyttää sillä. Nimittäin tuossa seuraavassa kerroksessa on niillä sieniviljelmät. Ne viljelee siellä sieniä ruuakseen ja
sen sieniviljelmän lämpötila ei saa heittää kuin 2 astetta suuntaansa, muuten sienet kuolee. Ja tuolla Zimbabwes päivällä +40, yöllä +4, niin ne säätelee sitä ilmaa. Ne laittaa tuonne keon laitaan semmoisia ilma-aukkoja. Tuolla menee kanavat tuosta niin ylös, kun savupiippu, niin koko aika ne termiitit avaa tai sulkee niitä pitkin päivää niitä kanavia hikihatussa, tai ei ne hikoile ne termiitit, mutta ne tekee kovaa työtä pitääkseen sen lämpötilan vakiona tuolla sieniviljelmissä. Sitten ne laittaa ton keon. Tuo keko on niin lujaa ainetta, että se on kuin sementti, että jos tuommoinen on väärässä paikassa, niin se ei ihan lapiolla hajoa, vaan se pitää hajottaa dynamiitilla. Ja mistä ne sen sementin saa, niin se on mielenkiintoinen juttu. Sitten siellä viljelmässä ne viljelee niitä sieniä, se on välttämätöntä, koska jos ei ne niitä sieniä saisi viljeltyä, niin ne ei pysty syömään puuta. Ne tarvii siitä tiettyjä aineita. No sinne sieniviljelmiin tulee joskus bakteereita, jotka tuhoaa ne sieniviljelmät, niin mitäs nämä termiitit tekee, niin niillä on taskussa vähän antibioottia ja sitten ne huomaa, että tuossa on bakteeri, joka tuhoaa mun sieniviljelmää, ne heittelee sitä antibioottia sinne ja tuholaistorjunta-ainetta. Ja ne on viksuja, koska nyt on huomattu, että ne on viksumpia kuin mitä lääkärit oli ennen. Jos sä käytät vain yhtä antibioottia, niin ne tulee vastustuskykyisiksi. Näillä on toisessa taskussa toista ja toisessa toista ja ne heittää molempia yhtä aikaa. Ne käyttää siis antibioottiyhdistelmiä. Aivan uskomaton juttu. Ne elää symbioosissa semmoisten bakteereiden kanssa, jotka tuottaa näitä torjunta-aineita. Mutta ei siinä kaikki. Nämä syö puuta. Meidänkin iso vanhemmat on joskus syönyt pettuleipää. Oletteko te kuulleet, että teidän suvussa on joku syönyt pettuleipää? Kyllä on muuten. Munkin isoisäni syntyi Savupirttiin Savossa. Eli ollaan menty aika pitkälle. Kattelin isoisän kanssa silloin, kun ihminen laskeutui kuuhun, oliko se vuonna 1970 tai 69, jompikumpi, niin isoisän kanssa katsottiin, niin se isoisä ajatteli, että on se jännä, että tuonne mennään, kun minäkin olen Savupirttiin syntynyt. Eli tekniikka menee. Mutta oliko siitä ihmiselle mitään hyötyä, että syötiin pettuleipää? No sen verran, että se antoi täyden olon, ei siitä mitään ravintoa saanut, mutta nämä termiitit syö sitä puuta ja ne pystyy hajottamaan sitä, koska niillä on millimetrin mittainen suoli ja se millimetrin mittainen suoli on monimutkaisempi kuin Enso Gutzetin sellutehdas. Siinä on 3 osastoa. Ensimmäisessä sen purrut selluloosa kuidut pyöritetään niin kuin rummussa. Sitten ne siirrytään toiseen tuotanto-osastoon, missä laitetaan se sopivan emäksiseksi se liemi ja lisätään sinne entsyymejä, jotka hajottaa. Ja sitten siirretään 3. tehdasosastoon tässä millimetrin mittaisessa biokonvertorilaitoksessa, joka on siis monimutkaisempi kuin Enso Gutzetin sellutehdas. Siellä sitten bakteerit hajottaa sen selluloosan, tekee siitä rasvoja ja alkoholia, mutta jättää jäljelle ligniinin. Joka se termiitti ulostaa, panee siihen ligniiniin vähän omaa sylkeään ja maata ja sementti on valmista. Sementillä tehdään tämä keko. Siis niin nerokas jalostuslaitos, eli se purtu puu käytetään ravinnoksi ja siitä tehdään sementtiä. Ja sieniä tarvitaan, koska muuten tämä homma ei onnistu. Eli on tässä teknologiaa. Mistä ihmeestä ne tiesi, että pitää olla tuo kellari, mistä saadaan kosteutta. Sitten pitää olla niitä ilmanvaihtokanavia, joita pitää pitkin päivää ja yötä sulkea ja avata, jotta lämpötila pysyy vakiona sieniviljelmillä. Mistä tiedettiin, että pitää käyttää antibioottien yhdistelmiä, niin kuin, että sienet ei hajoa bakteerien toimesta. On enää viksua porukkaa. Siinä on älykkyyttä, parviälyä, muuta. Sitten voidaan kysyä, että jos evoluutio on totta, niin silloin siellä savannilla oli muutamia yksinäisiä termiittejä, joka raapi päätä, että mitäs nyt tehtäisiin, kun täällä on vähän kuumaa eikä ole ruokaakaan, että ruvetaan rakentamaan tuommoista pilvenpiirtäjää ja laitetaan sinne sieniviljelmät ja
ilmastointia, ilman kosteutus ja käytetään antibioottien yhdistelmiä. Kehitetään tuonne millimetrin pituiseen suoleen semmoinen biokonvertorilaitos, joka on monimutkaisempi kuin Enso Gutzeitin tehdas. Siis tämä kaikki. Onko tässä havainto, että joku olisi tämän homman suunnitellut, vai olisiko tämä ihan itsestään syntynyt sattumanvaraisten mutaatioiden ja luonnonvalinnan vaikutuksesta? Jokainen vetää omat johtopäätöksensä, mutta mä tykkään näistä termiiteistä, koska ne on hyvin hauskoja. Insinöörit Zimbabwessa huomasi tämän homman. Ne teki Eastgate Center ison ostoskeskuksen pääkaupunki Harareen. Ne kopioi tämän homman tuosta termiittikeosta. Ne pani sinne ostoskeskukseen isot ilmastointikanavat, joita ne avaa ja sulkee. Päivällä +40, yöllä +4. Ne ilmastoi koko ison ostoskeskuksen pelkästään avaamalla ja sulkemalla niitä luukkuja. Ei tarvinnut laittaa mitään tuollaisia ilmastointilaitteita. Siinä säästettiin $3 miljoonaa. Sitten sähkön kulutuksessa säästettiin 90%, kun ei tarvinnut juurikaan valoja, mitä nyt on hehkulampuja, mutta ei mitään hirveätä sähkön syöntiä sinne ilmastointiin. Ja vuokrat oli halpoja, toimii kuin unelma. Eli suoraan sovellettiin sieltä tämä termiittikeon idea. Eli nyt aina täytyy niin kuin miettiä, että kun teille jauhetaan koko aika, että Jumala ei ole ja kaikki tämä syntyy sattumalta, mutaatioiden ja luonnonvalinnan tuloksena, niin mistä ihmeestä ne tuli toi älli päähän noille termiiteille? Termiittien aivoissa on kaikki tämä niin kuin osaaminen. Siellähän termiitit osaa niin kuin tämän ilmastoinnin ja ne tajuu, että avataan ja suljetaan aukkoja, niin tämä ilmastointi pelaa. Käytetään antibiootteja. Ja mistä ihmeestä semmoinen millimetrin mittainen Enso Gutzeitin sellutehdas tuli sinne suolistoon, jos on 3 eri osastoa, niin kyllä siinä niin kuin pikkasen haiskattaa niin kuin suunnittelulle tämä homma. Eli kyllä nyt on tullut aika, että voidaan niin kuin nostaa hattua Jumalalle, joka on tehnyt noin nerokkaan suunnitelman. Nimittäin se älykkyys, miten se kehittyisi se älykkyys sinne sattumanvaraisten mutaatioiden, sattumanvaraisten perimän virheiden avulla ja sitten luonnonvalinta valitsisi aina vähän viksumman ja viksumman termiitin. Ei muuten onnistu. Tiesittekö muuten, että miten ihmisen älykkyydelle on tapahtumassa nyt? Tuleeko ihminen koko ajan viksummaksi vai tyhmemmäksi? Kuka kannattaa, että ihminen tulee tyhmemmäksi? Useimmat ymmärtää tämän asian. Nimittäin ihmisen älykkyyttä hallitsee noin 3500-4000 geeniä ja joka sukupolvessa ne geenit huononee. Et me tullaan ihan oikeasti koko ajan tyhmemmiksi, sori vaan, tämä koskee minua myös. Eli me tullaan tyhmemmiksi koko ajan. Se on ihan tieteellinen tutkimustulos, julkaistiin vajaa vuosi sitten, kun tutkittiin. Mihin se perustuu? Siihen, että toista 100 vuotta on tehty samaa älykkyystestiä Iso-Britanniassa laajalle joukolle. Ja siitä sen näkee sen laskun. Ja syy on tietysti se geenivauriot. Samassa tutkimuksessa arvioitiin, että milloin ihminen on ollut kaikista viksuimmillaan. 6000 vuotta sitten. Aika mielenkiintoista. Aadamhan antoi nimen kaikille eläimille. Montako lajia on? 2 miljoonaa. Kuka tekee perässä? Kuka haluaisi niin kuin huomenna antaa nimet 2 miljoonalle lajille? Ja mitä nerokkuutta siellä Jumalan suunnitelmassa on, että niiden kaikkien 2 miljoonan lajin rakenne- ja toimintapiirustukset on kaikki siellä perimässä. No paljonko se möykky painaisi, kun pantaisiin kaikkien 2 miljoonan lajin rakennuspiirustukset ja toimintapiirustukset vaakaa ja katsottaisiin paljon se painaa. Miten paljon tämä Jumalan tiivistämä tieto painaa, jos on kaikkien 2 miljoonan lajin rakenne- ja toimintapiirustukset. Mä olin tuossa vajaa vuosi sitten tuolla Lasipalatsin ravintolassa tuon Oxfordin yliopiston matematiikan professori John Lennoxin ja professori Leisolan kanssa ja syömässä. Ja Lennox halusi syödä suomalaista ruokaa, niin mä vein sen sinne, kun mä tiedän, että siellä on hirveän hyvää porron kärjistystä
Niin mä sanoin silleen, että nyt mä tarjon sulle suomalaista, kunhan et sit lapsille ja lastenlapsille kerro, että sä oot syönyt joulupukin poroa. No me odotettiin sitä poronkärjistystä, ne lähti varmaan Lapista hakemaan sitä lihaa, kun se kesti niin kauan, niin siinä lautasliinaan laskettiin, että paljonko painaa 2 miljoonan lajin rakennuspiirustukset, niin kuin paljon vaas painaa. Nämä professorit laski sen. Kyseessä oli siis bioprosessitekniikan professori ja matematiikan professori. Kyllähän se niiltä suju. Mun ei tarvinnut laskea. 0,035 milligrammaa. Mitä se tarkoittaa? Se on 1/50 yhden hyttysen painosta. Siihen mahtuu kaikkien lajien rakennuspiirustukset. Tämä on niin kuin Jumala niin tämmöinen. Kuka tekee perässä? Tämä Jumala tekee tällaista. Hän tiivistää tiedon. Hesarissa oli viime tammikuussa semmoinen juttu, joka hämmästytti mua, että siinä luki, että kaikki Googlen data, siis Googlehan on tämä, mikä on Suomesta ostanut näitä isoja vanhoja tehdashalleja, joissa sähkö pyörii, kun ne jäähdyttää niitä, se valtavia tietopankkeja, niin kaikki Googlen data mahtuu yhden ihmisyksilön perimämolekyyleihin. Joo, kyllä mahtuu. Ihan hyviä jää tietoa ylikin. Se on hämmästyttävää. Mun ystäväni professori Werner Gitt, joka on Saksan tietokoneinstituutin johtaja nyt eläkkeellä, niin hän laski, että jos otat nuppineulan pään verran tätä perimämolekyyliä, montako kirjan tekstiä sä voit varastoida yhden nuppineulan päähän? Heittäkääs joku luku. 70 miljardia kirjaa mahtuu. DNAhan voi laittaa vaikka mitä. Siihen voi laittaa, jos sulla on joku kiva passikuva ja sä oot siinä mielestäsi niin kuin hyvän näköinen ja sä haluat, että tämä passikuva säilyy sitten tuleville sukupolville, niin digitoit sen ja varastoidaan se DNAhan. Ei se maksa kuin 2 tonnia, mutta se voidaan tehdä. Kaikki, mikä tahansa teksti, vaikka raamattu, voidaan digitoida ja laittaa DNAhan. Se on kallis menetelmä toistaiseksi, mutta sinne voi varastoida ihan mitä vaan. Se on tietopankki. Mutta Jumala tekee semmoisen tietopankin, että kaikkien hänen luomiensa lajien niin kuin piirustukset ja toimintaohjeet menee siis tilaan, joka on 1/50 hyttysen painosta. Semmoinen Jumala meillä on.